Tilauslaukku, villasukat, vanha takki, kartat taskuun, mutta silmät nauravat. Pari viikkoa ennen kuin vanhan kodin avaimet piti luovuttaa pois, me järjestettiin systerin kanssa kirppisviikonloppu. Aamutuimaa sitten olikin pojun pissatus ja sitten oli sen ruokintahetki. Ihanaa linnun liverrystä taustalla. Sitten mä kävin vielä kiertämässä tämän asunnon ja saatiin jo perjantai-iltana muutettua asunto kirppikseksi. Ja onhan tää ihan hirveä määrä tavaraa, mitä mulla on, mitä mun pitää saada hävitettyä. Autoonhan ei ihan kamalasti sitä tavaraa mahdu. Tässä samalla kun kiertelin tätä mun vanhaa kotia, niin mietin kuinka hirveästi mulla on ollut tavaraa. Siis tää on ihan järjetön määrä. Ja tässä kohtaa miettii, että mä oon jo kuitenkin suurimman osan myynyt tai hävittänyt. Mutta viimeinen koneellinen pyykkiäkin pyöri vielä siellä. Ja ruokittiinhan me toki itsemmekin ennen kuin tämä ensimmäinen asiakas saapui. Tosin tämä asiakas halusi vaan vettä ja jotain viileitä. Siinä on mun asiakas. Joo. Mutta oikeasti kävihän niitä oikeitakin asiakkaita ja sain tavaraa myytyä. Sitten tulikin aika valmistautua iltaan. Saatiin lauantai-illaksi liput stand-up-keikalle. Kiitos ihanille esiintyjille. Mutta kyllä Helsingin kadut on aika hiljaiset, vaikka onkin lauantai-ilta. No, on tää vasilaa.